Pennywise and everyone. Oh. Taas on karhu. Niin on. Unohtuneen lasit. Ja haulu. Niin. Kavoista. Jos mennään tuonne neuvottelijan voittoon. Okei. Joo. Yksi tiimi. Mm. Joo, tulee just tuolta. Hieno olisi. Voimies sitä pyörimästä. Melkein sisällä ollaan. Joo, no, tuonne skopeen. Bonditsia. En ole nyt joo. Joo, siitä noin. Tie toisella puolella sitä sinne tuli. Täällä ne jossain. Tuolla. Näkyy. Ui vittu! Suussa! Liike! Oi vittu, mikä hemmetti se edes oli? Mitä sä teet? Huhhuh. Se oli jotain hyvä. Ihan muuta niinku perkele. Saatana niinku huhhuh. Ei hitsiläinen. Oh, hitsin vitsi kyllä. Oli se. Se tuli jo kolme sulta. Joo, joo, joo. Ei, oli pelkkiä hitsin vitsi. Kyllä, muita. Perklekkä ei mikään pidossa. Ei se oo. Eikö saa? Se on hahmo. Niin. Niin. Oi vitsi. Missä se oikein piilottaa? Hei. Eikö sinä oot se? Mä oon katolla. Mä yritän kattoo just tonne mun takille päin. Syötti.
Ei ole vielä visua kestää. Tässä on tuota aika... Saattelit tarvitsi tuohon SMG. Kuupe, että sitä olisi niinku täpössä, mutta... SMG. Näkyy. Mä kerron vähän tätä vasemmin. Tuolla näkyy, oi oi, tuolla, tuolla, orinssilla täkillä. Tuolla toinen. Ui, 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 ui. Mä olin ihan idiootti vittu täällä. Tuolla oranssilla täkillä yksi. Ja se toinen jää ilmeisesti siihen. Siellä menee tossa. Kaks on siellä just sinun täkillä. Joo. Mä... Perhana! Joo tota... aika hyvin osu. Saitsi sinne jonkun? Ei tota... Minun osu siinä puun takana lymyytyy. Vähän turhan hyvin osu. Siinä puun takana on. Tossa noin. Osumaa. Tuolla on sitten toinen, tuon puun takana. Ja täältä... Täällä mun lähellä voisi olla ihan jopa oikea pelaajakin. No tuo vähän vaikutti siitä, kun se osuu niin... hanakasti. Se varmaan nuolee sillä haavoja. Niin. On muuten katsottu aluetta. On ihan aika lähellä, hapus. Aika lähellä. Ei tipu. Mä oon molempiin osunut niinku kaksi ainakin oli vielä. Joko se tippuu? Ei, pitää mennä hakemaan. Pitääkö päästä tuskista? Eikä tätä mäen päälle. Onkohan niitä kaksi vielä siinä? Se on nyt alhaalla ainakin. Assist. Assist. Mä oon menossa... Ah, nyt. Tota... Joo, tota... Olikohan taas ne 7 minuutissa. Ei ole vielä kattoa. No niin, sininenhän on kohta ihan... Ai nyt ammutaan minua! En näe mistä. Takaa, minun takaa. Banaan, se kuolee. Ei vitsi. Tuossa ylhäällä. Joo, mutta tää hiilo. Autokin tulee. Se on varmaan sen kaveri. Joo, nyt nää. Hyppäs alas.
ilmassa asut. Minne pääsee hyvässä? Sä tuot. Joo, mä näen. Ei, se hyppäs tuohon, mihin siihen matalammalle. Matalammalle katoo. Oran sillä täkillä. Noi, tuolla se livahti ja maa on roskiksessa jumissa. Siellä se katolla lymyilee. Joo, antaa lymyilee näkö. Mieluummin tuohon. Se ehtii ottaa boostia. Täällä on hyvä tämmönen pyöreä kivi, minkä takia noin maa vähän pondakeja tai... Tää lymyilee samalla katoilta, missä se olisi ollut. Jää niinku mulla tuo tota, Hammerback muuten silleen. Joo, tuo sininen tää kuitenkin lähtee, kun ajoneuvois. Hyvää. Tää jääkin suojaa, niin mä katsoin, että saiko se 7 minuuttia. Se on niin älyttömiä nää etäisyydet. Jammerpäkki loppu nyt. Tuolla näkyy toi sininen raja. 45 sekuntia, että se lähtee uudelleen liikkumaan. Niin, ja sen takia. Tällä ei näy mitään tuota autoa. Tossa on niin tie, mutta ei no hiekka teille. Joku kulkuneuvois aika hyvä. Nyt loppääkki. Mä saan nää bänditsi tehtävät tehtyä tässä varmaan nyt. No mä saan äskeissä just. Joku pyörä voisi olla tai jotain. Jonkinnäköinen tie menee. Ei vitsi, lähti niin... toi sininen. Joo. Sininen. Sielläpä on tie hyvällä tuurilla. Jotain. Niin siis... Oon, mutta mä katsoin just, mutta ei... Ei mitään näkyvissä. Pahaa tilan. Nää on jo tuolla. Missä? Joo. Hyvä. Elikkä pelastus tuli siinä. Missä se on kutsunut? Minä ajan. No ajaa. No niin, tästä selvittiin näin. Mikä olisi hyvä meistä? Kato kartasta, laita sinne kohden täkkiä. Tossa on joku pikkutalo. Kävis katsoa jotain tota... Pustia tarvis. Vielä taisi sen bänditsin käytettyä. No. No nyt mä sain sen tehtävän tehtyä. Joo. Tuota. Pois tuolta. Joo. Tässä on teisirkan, mutta en mä tee sillä mitään. No eikä sille tee. Kato. Tarvitsee jotain ammuksia, tossa on 762 eli tuossa. 9 millisiä. 9 millimeters. No, ei tässä oikein tolle.
tää on tää. Mä joon kattois. Jes. Meni alle 7. Sulla riittävästi. Mulla on. Aivan. Sä sanoit, että aivan riittävästi. Täällä on 9 millimetrissä. Yes. Mä olen loppumutinaan tarvitaan. Vektorikin on just täyteen ladattu. Ei kun tukki puuttuu vielä. Tossa joku ihan selvästi. Ui, säikki. Meillä on 1000 tähteellä. Ai saameri, minne se menee tonne päin? Edetäänkö jalan sinne? Ja nyt tulee. Missä se on? Tulee. Joo, kuka tulee? Noita perässä roikkuja. Helikopteri suoraan yläpuolella, mutta... Joo, mä näin se äsken. Tuolta laskeutuu eessä päin. Sinusta vasemmalle. Joo, tuolla niinku menee tonne alueelle. Sivusta. Neljätoista hengissä. Ride of Apostle. Ei näy ketään. Glitsee. Ei näy, ei. Tänään oli jännä glitchipuki, mikä oli kokea säikäytti. Tuolla ylhäällä on joku, en näe. Vai tuolla kukkulalla? Niin, ehkä enemmän tossa alueella, mutta siellä on ylös tuo ääni. Joo. Mut tää voisi olla meidän rauhanmesta täällä. Täällä on moottoripyörä. Joo. Joo. Veikkaa, että toi ei oo. Voi sillä lasketella tuota... Joo, nyt mä näen sen. Nyt mä näen. Tuossa se tippukin, se tippu just tonne oranssille täkille, ei näkynyt kuin verin pöläys. Mä jätän vaan tuohon puuriin. Laita ei nyt oikeastaan niinku yhtään mitään. Nämä rakennukset tuolla on jo sisällä, niin periaatteessa voisi edetä sinne, kun näkis tonne ylös. Tulla ylhäällä jos... Joo, mennään siihen. Kutoskoulu. Mitä katselen vähän tuonne mäkeä, että... Oikeastaan muualta voi tulla tuolta ylhäältä. Mikä tiivistyy? Arstoista ei kyllä ollut ihan meidän pullintoja. Ei. Olisiko täällä motskalla vaan lasketella tonne? Niin, sekinhan voisi olla. Tissukseen. Tuomenkin on näkyy.
tuossa näkyy, tuossa näkyy, tuossa näkyy. Aa, näen minäkin. Joo. 2. Seinää edes, saatana. Vitsiläinen. Siis sai osumaa, mutta siinä ne vielä pyörii sinne samalla. Joo. Joo. Sinnepä puhutaan. Ah, Gearpack itse asiassa kans tuolla. Tuolla, joo, tossa menee nyt. Todellakin näki minut. Jostain muualtakin näkee. Joo, hyppä kyytiin. Ota vaan paikka tulee nyt esiin ihan hetkeksi. Pilkistä. Yes. Noni. Se on alhaalla. Noni, hyppä kyytiin. Hetki. Ihan pieni. Ihan 2, 1. Nyt. Mä menen ajantaa kyytiin. Joo. Mä koitan koko ajan. No niin, menoks. Mä tipun nyt. Ai perhana. Saatko hiilottua minut? Ei mitenkään. Ei. Nyt ei. Oi. En mä itekään selviä tästä. En selviä. Fuck joo. Shit. Se oli vähän Persku. Huono loppu. Oli. Ai kakoseks. Ne.